Me jutellaan tuosta ammatillisen kuntoutuksen loppuvaiheesta, niin mitkä teillä on niin sellaisia onnistuneita lopputulemia ammatillisessa kuntoutuksessa? No se onnistuminen koostuu aika monesta asiasta. Näkisin, että toki onnistuminen ensisijaisesti aina tavoite on siltä osin, että se työhön paluu tavalla tai toisella onnistuu ja ehkä voidaan sitä onnistumista sillä tavalla määrittää, mutta myös onnistuminen voi olla se, että se prosessi itsessään on ehyt. Se on niitä tarpeita ja niitä tavoitteita, mitä valmennettavalla nimenomaisesti lähtökohtaisesti on sen työhönpaluun eteen. Ja voi olla, että esimerkiksi se onnistuminen niin kuin tuleekin vasta prosessin jälkeen. On se sitten vaikka kouluun pääseminen tai joku työsuhde, mikä rakentuu myöhäisemmässä vaiheessa tai sinne rakentuu vaikka onnistunut hoitosuhde. Joo, ja tuossa niinku yhtenä esimerkkinä, mikä on jäänyt mieleen vahvasti, niin on tämmöinen pitkä aikaa oli henkilö ollut pois työelämästä ja siellä oli tietysti elämässä sattunut kaikenlaisia vaiheita ja tuli tähän ammatilliseen kuntoutukseen ja koulutustausta oli niinku kaupalliselta puolelta. Ja lähdettiin niin kuin työkokeilun kautta etenemään ja se oli niin kuin pienillä tunneilla, ei täyttä aikaa lähdetty ja asiakas itse oli niin kuin hyvin epäilevä, epävarma siitä, että kykeneekö hän niin kuin lähtemään ollenkaan. Et se oli jo niin kuin yksi voitto, että päästiin etenemään ja sitten tavallaan se lopputulos, mikä siitä tuli, että toki meni pitkä aika, oli yli puoli vuotta, mitä tämä kesti, työkokeilu ja työhönvalmennus oli siinä, niin hän tähän samaiseen yritykseen, missä teki sen, niin työllistyi osa-aikaisesti. Ja se oli niin kuin hänelle, hän sanoi, että kun lottovoitto, ja se myös osui niin kuin yksin sen yrityksen toiveiden kanssa. Ja se oli musta niin kuin semmoinen, niin kuin itselle myös ja tämä henkilö niin koki sen niin kuin todellisena onnistumisena. Hän uskalsi vuosien jälkeen lähteä tähän ammatilliseen kuntoutukseen ja se tuotti sitten sen tuloksen, että hän osa-aikaisesti sen oman toimintakykynsä mukaisesti niin pystyi työllistymään. Eli tämmöiset on musta huikeita. Kyllä. Eli onnistumiset voi olla aika erilaisia. Eli tavallaan ehkä niin kuin 10 päättymisessä niin voi olla 7 erilaista päätöstä lopputulemaan ja ne onkin kaikki onnistuneet. Kyllä. Kyllä, hyvinkin mahdollista. Ja mikä sen sitten lopulta määrittää se onnistumisen? No joo, ehkä tähän niinku niihin asetettuihin tavoitteisiin nähden. Näen, että jollain tavalla varmaan se, niinku, se tavoitteellisuus lähtökohtaisestikin, kun se valmennus alkaa, niin on aika lailla keskeinen juttu. Että niitä paitsi, että määritetään yhdessä, niin on nimenomaisesti sen niin kuin valmennettavan oman suunnitelman tavoitteita ja on ne sitten vaikka yksi iso tavoite siellä loppumatkassa tai pieniä tavoitteita siinä välillä ja oikeastaan niiden steppien seuraaminen on varmasti kaikkinensa se, mikä niin kuin tuo niitä onnistumisia ja määrittää myöskin sitä, että miltä se kokonaisuus sitten valmennuksessa niin kuin tuntuu näin yleisellä tasolla. Komppaa kyllä tosi vahvasti, mitä sanoit. Eli tavoitteet, niin kuin henkilökohtaisesti asetut tavoitteet määrittää sitä. Voisi helposti ajatella, että onnistuminen on ainoastaan se, että joku työllistyy uuteen työtehtävään. Niin mitä sitten, jos mä en ammatillisen kuntoutuksen jälkeen työllistykään, niin mitä mulle sitten jää siitä prosessista käteen? No ainakin toivottavaa olisi nimenomaisesti, että siinä kaikkinensa niin kuin tietoisuus kasvaa. On se tietoisuus sitten vaikka niistä omista kyvyistä tai osaamisesta tai vaikka ehkä niistä kehityskohteista, että mitä voisi olla syytä vaikka ajatella tai pohtia ehkä niin kuin sen tulevaisuuden kannalta. On henkilö sitten jatkamassa vaikka omassa työssään tai lähdössä vaikka toteuttamaan niitä jotain unelmia tai ajatuksia, mitä ehkä joskus vaikka aikaisemmin on ollut. Ja nyt onkin semmoisessa muutostilanteessa, että tietyllä tavalla on pakko tehdä jonkun suuntaisia valintoja, niin sen ehkä näkisin semmoisena keskeisenä. Niin kerta se on joka tapauksessa muutos siinä vaiheessa. No käyttäkö te siinä yhteistyön päättyessä, niin käyttäkö te jonkinlaista palautekeskustelua läpi asiakkaan kanssa? Tai?
ehdottomasti. Se jotenkin ajatellen just sitä prosessin kulkua, niin nivotaan niin kuin yhteen, mitä on tapahtunut. Ja just niin kuin sanoit tässä, että mitä jää käteen. Että mitä se on tuonut tullessaan, se koko prosessi. Ja myös sitten ne stepit siitä ilman muuta, että miten tästä mennään eteenpäin. Että kootaan mennyt ja sitten tuodaan niin kuin tietoisuus tulevasta. No mistä me tiedetään, milloin se loppuu? Kuka sen päättää? No, yhteistuumin siltä osin, että totta kai tässä ammatillisen kuntoutuksen parissa, kun puhutaan, että on aina niin kuin siellä se tilaajan rooli ja sitten on valmentajan ja valmennettavan roolit, niin yhteistuumin ne keskustelut siitä käyvät, että mikä on sopiva vaihe, missä vaiheessa tavoitteet on täyttynyt tai voidaan katsoa, että se on sen kokonaisuuden kannalta niin kuin järkevintä tässä vaiheessa, että ollaan pystytty vaikka niitä edellytyksiä sitten sen työhön paluun mahdollistamiseksi niin kuin lisäämään, niin kuitenkin yhteisesti se aina niin kuin käydään läpi ja se täytyy olla myös selkeä siinä, että nyt valmennus tässä vaiheessa päättyy ja tietää, mitä jokainen omassa roolissaan sitten tämän jälkeen tekee. Ja sen vielä haluan sanoa, että totta kai että yhteisesti päätetään, mutta että aina asiakkaalla on se oikeus, niin kuin missä vaiheessa tahaa prosessia niin kuin päättää. Että ketään ei pakoteta niin kuin menemään eteenpäin tai tiettyyn suuntaan, vaan juuri se valinta myös tässäkin. Kyllä. Ja minkä mittaisia ne valmennusprosessit tai teidän yhteistyö asiakkaan kanssa yleensä on? No, tilastollisesti kai voidaan sanoa, että se on jossain siellä hyvin usein niin kuin alle vuoden, mutta ehkä keskimääräisesti kuitenkin voi sanoa, että lyhimmillään joitain kuukausia kestävä. Ja riippuen hyvin paljon niistä vaiheista, mitä sen valmennuksen aikana tapahtuu sitten, että voi olla muutosta elämäntilanteessa tai paikkakunnan vaihtoa tai jotain muuta tämmöistä, mitä siellä taustalla tapahtuu. Onko siinä lopussa vielä jotain muuta, mihin ohjaamisessa te kiinnitätte huomiota? No, jatkon kannalta tietysti on tärkeää myös sitten se asiakkaan toimeentulo, eli mistä hän saa sen jälkeen rahaa. Kertatalous on meillä kuitenkin se yksi, mikä on tärkeä, niin se voi olla sitten toki niin kuin palkkatyö, eli jos työllistyy, sitten työttömyyspäivärahalla, tai sitten voi olla sairaspäiväraha, eli joka tapauksessa nämä on esimerkkejä, mutta ohjataan asiakasta eteenpäin, että hän tietää, että mitä steppejä siellä on ja mistä se toimeentulo sitten koostuu. No mitä jos ei ammatillisen kuntoutuksen kautta sitten löydy niin omalle työkyvylle sopivaa tehtävää, niin mitä sitten? Ja voitko ajatella, että joskus tuleekin uudestaan? Jos kuitenkin on niin, että sen valmennuksen aikana ei löydy niitä keinoja niin kuin se onnistuneeseen työhön paluuseen, niin lähtökohtaisesti niissä sitten ohjataan olemaan yhteydessä siihen oma hoitotahoon ja hoitavaan lääkäriin ja keskustelemaan nimenomaan niistä jatkoista, että mitä kannattaisi yksilöllisesti tehdä. Ja just näin, että kun ne tilanteet on niin yksilöllisiä, niin sitten ammatillinen kuntoutushan on myös sen henkilön oikeus. Ja tilanteet muuttuu, niin sitä voi hakea uudestaan, mutta sen aina ratkaisee sitten se eläkevakuutusyhtiö tilanteen mukaan. Mutta että ei ole aina niin kuin kiveä hakattu, että se on vaan se yksi ja ainut kerta. Joo. Hei, kiitos keskustelusta. Kiitos. Kiitoksia.